Morjesta pöytään. Tämä olisi Apassi muistelee. Vuonna 1987 valmistui elokuva nimeltä Inner Space, eli Suomessa paremmin tunnettu ehkä Pieni suuri seikkailu. Kyseisen elokuvan hän ohjasi mies nimeltä Joe Dante, mies, joka on näiden Gremlinsien takana. Taitaa olla myöskin ohjannut aikanaan Piraaja ykkösen. Kyseessä on ehkä mun mielestä 80-luvun ja 90-luvun alun aliarvostetumpia ohjaajia, ja mun mielestä hän kuuluu vähän samaan kastiin jopa tämän John Landiksen kanssa, joka on mun kaikkien aikojen yksi lempiohjaajista. Käydään elokuvan juonta pikkasen läpi. Elokuvassa hän näyttelee pääosa Dennis Quaid. Hän näyttelee semmoista Doug Pendleton-nimistä tyyppiä, joka kuuluu sellaisen eräänlaisen semmoisen salaiseen tiedeporukkaan, joka on keksinyt semmoisen tekniikan, millä pystytään niin kuin pienentämään ihminen niin kuin semmoiseksi mikrosirukokoseksi. Ja hänet laitetaan semmoisen ruiskun sisään, ja ruiskulla oli sitten tarkoitus laittaa se kanin sisään, ja katsotaan, että miten siellä pystytään selviytymään, esimerkiksi menemällä sen elukan sisään ja tekemällä hänelle vähän tepposia. No, pahikset hän saa siitä tietenkin kuulla Pahikset saavat tietenkin kuulla tästä tekniikasta ja alkaa sitten eräänlainen semmoinen taka-ajo, joka päättyy sitten siihen, että kanin sisään ei päädytäkään, vaan päädytään Martin Shortin esittämään Jack Butterin sisään. Ja siinä sitten alkaa sellainen hullu seikkailu, missä pahikset ajaa sitten tätä Martin Shortia takaa, ja samalla sitten tämä Dennis Quaid siellä hänen sisällään yrittää neuvoa häntä, miten selviytyä sitä sitten pois. Samalla sitten siihen sotketaan tämän Takin tyttöystävä Lydia, sotketaan mukaan tähän leffaan, ja sitä esittää sitten Meg Ryan. Miksi mä halusin muistella tätä tarkemmin, johtuu taas siitä, että mä oon nähnyt tämän elokuvateatterissa Katrinassa ja vuosi taisi olla 88. Tämän tyylisiä leffoja tuli siihen aikaan paljon sinne päin leffateattereihin, ja mä yritän muisteluissa tuoda just semmoisen näkökannan esiin, että mä oon nähnyt nämä elokuvateatterissa silloin todella pienenä poikana. Ja ikähän mulla oli silloin 9 vuotta. Ja miksi mä tätä muistelen on just se, että tämä aihe oli jotenkin niin hyvä. Mä en silloin lapsena sitä osannut tajuta, että tässä on vähän niin kuin, tämä on niin kuin, siis aihe, kategoria, jos joku genre tälle pitäisi antaa, niin tämä on skifiseikkailu. Ja mä muistan lapsena, mä ihastuin tähän leffaan todella isosti. Tämä oli mulle semmoinen ehkä isoin seikkailuelokuva. Mä en ollut vielä tähän aikaan silloin nähnyt näitä Paluu tulevaisuuteen elokuvia. Ja tämä oli mulle niin iso ja tärkeä ja rakas elokuva. Elokuvassa täytyy myöskin mainita se, että siellä näyttelee yhtä pahista niin Vernon Wells. Hän on sitten se tyyppi, joka myöskin tullaan kutistamaan ja laitetaan sitten tämän Dennis Quaidin esittämän Takin perään. Martin Shortista täytyy sanoa, että mä pidän tätä Martin Shortia niin kuin nykyään mä pidän sitä tosi ärsyttävänä näyttelijänä, mutta tohon aikaan hän oli oikeasti todella merkittävä komedianäyttelijä ja kuulu näihin isoihin näyttelijöihin. Nämähän teki yhdessä sitten John Landiksen kanssa tämä kova kolmikko, eli Steve Martin, J.V. James ja Martin Short tekivät yhdessä silloin tämän Free Amigos-nimisen leffa, ja oikeasti kattokaa se, niin sitten siellä te näette tämän Martin Shortin todellisen nerokkuuden, miten hieno komedianäyttelijä hän on. Vaikka hän nykyään tekeekin huonoja elokuvia, niin tässä elokuvassa hän on oikeasti todella loistava. Samoin myöskin Dennis Quaid näyttelee hyvin, ja Meg Ryan näyttelee kerrankin roolia, mikä ei vittu ärsytä mua saatana yhtään. Ja sekin on todella harvinaista. Ja Joe Dante, mestariohjaaja, mies ei ole omasta mielestäni kauheasti huonoja elokuvia tehnyt. Viimeisin elokuva, mitä mä häneltä muistelen, tämä Small Soldiers, ja sekin oli ihan helveti hyvä elokuva. Ottakaa Joe Danten elokuvat oikeasti haltuun. Hän on todella loistava ohjaaja ja ansaitsee paljon enemmän, mitä hän on saanut.
tähtiähän mä tietenkin haluaisin tällä elokuvalla antaa, ja multa tulee helpot 4 tähteä. Olihan tätä pikkasen ajan hammas syönyt, mutta kuitenkin mulle todella, todella, todella rakas elokuva. Niitä on, harva sellainen on, ja tämä leffa kuuluu niihin. Ja 4 tähteä ihan ehdottomasti. Suosittelen lämpimästi ihan jokaiselle. Apassi muistelee taas pian uudestaan. Käy sinä ottamassa YouTubessa Videospace-kanava haltuun ja myöskin Facebookissa käy tykkäämässä Videospacesta. Tämä ohjelma oli mun puolesta siinä. Apassi muistelee hyvin hyvin pian uudestaan. Morjes! This is the life of a VHS man.